vappunenä? No vittu en tii. Naamari sulla on näköjään vielä jäljellä. Oh. Et oo kerennyt vai? Ei. Pitää sä turhaan noin ruman näköistä naamaria vai? Kato siellä otetaan videokuvaa. Kohta ollaan netissä vittu. Niin. Jos mä... 2 litraa turbo OHC, turbo intercooler 600 venttiilinen. Miten turbo ääntä? Jos mä laitan tää sinne M-irkki niinku linkki, niin miten nopeesti sä luulet sen leviävä? Vitun nopeeta. Vittu. Kyllä on kuule 6,4 sekuntia 0-100. Saa olla kova vakiopomari, että vetää eilen. Mitä? Ai mitä? Mitä? En minäks sitä nähnyt. Mitäs hakkee siitä? Pöljäpiisi. En mä tiedä mistä sen saa. Saako se M-irkistä? No huo. No hei mä Irkkaan galleria. Vittu. Ja edelleenkin. Aivovamma. Älä koskisi! Läpi virtti. Aivan kyllä se lukee tän LOL. Et sen jaksa kauan kuvata, jos minä katon vaan. Jatka ajelleen tätä. Eikö se skuupas? Tää on vittu. Tule plosi. Vittu mun tapaa. Kerran ajettiin kauppakatua yöllä, niin Onni sanoi, että vittu ajat Niin tuohon viereen, mä kolkkaan ton äijän ovella ja otan sen pizzan. Vittu jätkä nuokkuu